Niin, moro kaikille, se on Niko tästä terve ja mä ajattelin pelaa vähän Skatea. Ja niin. Skateen pelailua. Ja tää mä ajattelin vielä sanoa, elikkä nyt mä ajattelin tehdä 2 päivän video. Ja niin. Niin luultavammin tulen sen tekemään. Ja niin, en mä tiedä, aloitanko mä sitä tänään. En tiedä ihan tarkkaan. Mutta sillä voitais mennä vaikka tonne. Oh. Jep. Oota, me olemme kohta hyvässä paikassa. Oottakaa hetki. Eikä tää. Kiva paikka. Sillä eiköhän mennä. Ai saatana. Anni. Voi ihan perhana. Ottakaa. Siellä menee joku tyyppi. Joo niin, mä ajattelin pitkästä aikaa kokeilla tästä pelivideoa. Skateesta voi pitää. Anteeksi nyt vaan. Mitä äsken tapahtui? Tänne. Ole. Näin se suostuu. On perhana. No. Mitäs vaikka... Ai mitä siinä tuli auto. Kiva. Auto tuli. Mennään tonne välillä. Kun lenteekö. Tänne takas. No. Oikeastaan. Ja. Hui. Mut joo. Me olemme kohta siellä moro. Niin, nyt me olemme tällaisessa paikassa. Juostais välillä. Joo. Eikö mä en hirveästi salattiin koko aika niinku kuvaa koko aika sellaista pitkää. Mä joudun väliin vähän heittää pausseekin pieneksi aikaa, mutta silti tästä tulee ihan mun mielestä olisikin ihan ok. Pelivideo olisikin näkyy hyvin. Ja te näette hyvin. Siellä ruudun toisella puolella näette hyvin. Ja sehän on tää. Tänne mun piti mennä. Joku varmaan tietäfakkokin on ollut täällä. Ja niin. Ja mä haluaisin kokeilla mikä laidettavaa on. Ja niin. Missä se on? Tossa. Au saakeli. Taas joutuu mennä uudestaan sinne, kun se ei vaan mene, kun tämä on vaikea takia. Juu. Mä vielä tässä varmaan kuvaan vielä 1 vai 2 pätkää tästä vähän sen mistä pelivideosta. Niin.
Olisiko täältä vaikka vittä? Jep. Mutta siirrymme kohta toiselle. Niin, eikä nytten. Jep. Tässä vielä pilan. No niin. Oi. Mitä? Oh. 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 Toi on siis temppu. Aha. Oi saatana! Toi muutos varmaan sit pikkusen taisi sattui. Ehkä enemmän kuin sattui. Toi varmaan oli enemmän sattui. Voitais vielä kerran kokeilla, miten päästä sen hain ylitte. Juokse. Hengähdä. Näin sitten. Ei, älä tipu. Ei, paska. Ei, paska. Mut joo, jos tykkäsit videosta, niin jätä tykkäys. Meitsi oli Niko ja moi!